Sähkikseltä morjesta. Tänään olisi esittelyssä Silverbackin Fatbike. Näitä meillä on tosiaan tällä hetkellä kahdessa värissä. On tämä harmaa ja hopea. Ja tästä voisin kertoa moottori, EP8-moottori Shimanolta, Shimanon paras moottori. Vääntöä löytyy se hurjat 85 Newtonia, ei jätä mäissä kuvaa. Sitten meillä on vaihteisto SRAMilta. Ollaan meille tilattu GX-vaihtajalla, joka ollaan todettu tosi hyväksi vaihtajaksi. Harvoin on monissa pyörissä ensiasennusvaihteistona tuota GX-vaihteisto, että se on oikein hyvä vaihteisto sitten. Sitten meillä on iso akku, 720 akku. Sillä pääsee kyllä todella pitkät pätkät. Ja toki akku lähtee irti tästä, tämä paneeli irtoaa tuosta ja toisella puolella avaimella käännettäessä lähtee akku sitten irti kokonaan. Helppo ladata myös irrallaan sitten. Keulassa meillä on Manitown joustohaarukka. Oikein hyvä tulevaisuudessa aina vaihtoehto kunnon keuloista. V-tyreiset renkaat. Ja varustelu saadaan tosiaan tosi kattavasti tähän. Tähän saadaan lukko, juomapulloteline, integroidut valot, lokasuojat, tarakka. Todella kattava varustepaketti. Ja toki tässä pyörässä on sitten hissikauppa, mitä ei kovinkaan monissa pyörissä ole. Ei kun vaan, tervetuloa tutustumaan. Moro!